Gasum on pohjoismainen energia-alan asiantuntija. Erikoisalojemme ovat maakaasu, nesteytetty maakaasu, biokaasu ja sähkömarkkinat. Meillä on noin 350 työntekijää Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, Saksassa ja Tanskassa. Gasumilla on 18 biokaasulaitosta sekä laaja kaasutankkausasemaverkosto Pohjoismaissa. Tavoitteenamme on kasvattaa biokaasun tuotantoa ja tarjontaa jatkuvasti. Biokaasulaitos on työympäristö, jossa ajoittain esiintyy tiettyjä altisteita, kuten haitallisia kaasuja. Lisäksi laitoksella on räjähdysvaarallisia tiloja, joiden kaasupitoisuutta tulee seurata. Yhteistyö sujuu saumattomasti ja toiveisiimme ennen laitevalintaa testausten aikana ja mahdollisten kysymysten yhteydessä vastattiin nopeasti ja asiantuntevasti. Sekä Detector että Blackline Safety olivat molemmat mukana aktiivisesti ennen valintaa. Voimme suositella. Toiminta on ollut ammattimaista ja nopeaa ja olemme kysymyksiin saaneet aina vastaukset. Yhteistyö on toiminut kokonaisuutena hyvin.